No Tino Forsman PCB Boatsilta, morjes. Tällä videolla jatketaan hommia täällä meidän pienellä venetehtaalla. Elikkä viime videolla nyt pestiin muottiin, vahattiin muottiin ja saatiin maalattua tänne ensimmäiset gelcoat kerrokset, joka nyt määritti tämän veneen äärimmäisen kauniin värin. Gelcoatin maalaamisesta on kulunut nyt sen verran monta tuntia, että nyt tähän voi rupea laminoimaan sitten ensimmäistä lasikuitukerrosta. Eli ei muuta kuin laitetaan kädet syhymään. Eli se ensimmäinen lasikuitumattokerros tämän gelcoatin päälle tulisi vetää heti, kun tämä on sen verran tahmanen, että siihen jää vielä sormenjälki, mutta ei sormen tartu mitään. Elikkä vähän sama kuin kaikessa laminoinnissa. Se seuraava kerros täytyy saada vielä silloin, kun se vanha kerros on vielä ihan tahmanen. Jos odottaa yli kuukauden, jos odottaa yli vuorokauden verran, niin sen jälkeen tarvitsisi tehdä välihionta. Elikkä jos sen olemman kerroksen mataaksi ja sen jälkeen siihen laminoi sen seuraavan kerroksen, jotta se tarttuu siihen hyvin. Mutta siinä kohtaa ei saa sitten enää ihan täydellistä kemiallista sidosta. Elikkä seuraava kerros tarttisi saada aina siihen niin kuin vuorokauden sisällä tehtyä. Tässä tilanteessa, kun nyt täällä on pelkästään gelcoatti, niin tässä kohtaa nyt tietysti ei voi odottaa sitä ylivuorokautta. Gelcoat on semmoinen aine, että se jää väkisinkin tahmaseksi. Gelcoat nimenomaan on tarkoitettu tänne muottiin, ja tähän kun laminoidaan se lasikuitu päälle, niin silloin tämä gelcoat jää sinne niin kuin hapettoman tilaan, ja vasta silloin tämä kovettuu ihan täydellisesti. Eli gelcoatin kohdalla ei voida tehdä mitään välihiontaa. Tähän täytyy saada vuorokauden sisällä tämä ensimmäinen lasikuiturätti. Sen jälkeen voidaan sitten odottaa, jos on pakko. Ja nimenomaan tästä syystä aina kun maalataan veneen sit ulkopintoja, niin käytetään topcoattia, koska se kovettuu ilman, että se on hapettomassa tilassa. Ja se olisi täysin sama ainetta kuin tämä gelcoattikin, mutta siinä on parafiini vahaa seassa. Se kun maalataan, se parafiini tulee siihen pintaan ja luo siihen sen hapettoman kalvon, jotta se aine kovettuu. Mut joo, nyt otetaan tosta kaikki tavarat lattialle ja lähdetään repimään tota lasikuitumattoa. Eli se ensimmäinen kerros on aina mahdollisimman ohut katkokuitumatto. Eli mä käytän tässä aina kohtaa nyt 300 grammasta mattoa. Pintamatto tänne laitetaan nyt sen takia, että täältä saadaan ihan vaan pyöristettyä vähän näitä kulmia. Eikä ihan vaan se yksi matto kauttaaltaan joka paikkaan. Sen jälkeen annetaan sen kovettua, tehdään välihionta ja lähdetään sen jälkeen laminomaan sitä oikeata kerrosta päälle. Suurin syy, minkä takia näin kannattaa tehdä, on se, että sen ensimmäisen kerroksen saa ihan varmasti täysin ilmattomaksi. Elikkä siitä ensimmäisestä lasikuitumattokerroksesta tehdään semmonen vähän niinku liian hartsirikas. Koska jos tää nyt heti lähtisi tekemään kerroksia ja sit sulla jäisikin johonkin tonne gelcoatin sen lasikuidun väliin ilmaa, niin sehän tarkoittaa sitä, että kun kynnellä rapsuttelee, niin sieltä pääsee suoraan reikä sinne veneen ulkopintaan sit. Mikä ei uudessa venessä kovinkaan kaunista. Sen takia, että ensimmäinen kerros todella huolellisesti ja hartsirikkaasti tähän ensin. Ja vasta sen jälkeen lähdetään sitä oikeetta paksutta luomaan siihen päälle. Ja tässä kohtaa täytyy näköjään tehdä kovettajapullon täyttö myös. Alkaa olla melkein loppu. Eli kovettaja on sama tuossa polyesterartissa kuin gelcoatissakin, eli metyylityliketoniperoksidi. Ja tämähän on semmoista ainetta, että hanskata silmällä sit käteen, kun tätä käsittelee. Niin tai silmällä sit kannattaa johonkin muualla pistää kuin käteen, mut ymmärrätte varmaan. Ja tosiaan ekaan kerroksen käytetään tätä ihan kaikista kevyintä katkokuitumattoa, eli 300 grammasta. Tai ihan tämmöstä harsomista näkyy läpi. Hartsia ei mene kovinkaan paljon. Semmoinen hyvä nyrkkisääntö laminoidessa on, että kilo per neliö menisi hartsia, mutta se on vähän semmoinen niinku yliampuva. No ton nelipuokki maton kanssa, paksuman maton kanssa sitä voi ehkä mennä, mutta se on ainakin semmoinen niinku varmasti riittävä. Tässä kohtaa nyt kun lyödään pelkästään tuo yksi harso tonne pohjalle, niin en usko, että menee kilo per neliö. Gelcoattia tohon meni nyt se vähän reilu 6 kiloa. Ja se oli kahteen kerrokseen, niin mä veikkaan, että 5 kiloa hartsia tulee riittämään varmasti tähän. Mä menen varmaan 3 kiloa kerrallaan ja katon miten se riittää. Ja tää on nyt sen verran hankalan mallinen paatti, että mä varmaan en tee tommosia ihan koko mittaisia levyjä tähän. Mä teen tommosia pieniä palasia niistä sit kokoan. Se on helppoa nyt tässä vaiheessa, kun tosiaan pistetään vaan yksi kerros, niin siinä ei tuu kiirekkää. Ja toi harso on semmoista, että sitä on tosi helppo leikata tässä, tai repiä samalla kuin tässä tekee. Sitten kun tekee oikeasti jotain isompaa, että lähtee laminomaan tähän vaikka 4 kerrosta kerrallaan, niin sitten ehdottomasti mitottaa ja leikkaa kaikki todella tarkkaan valmiiksi. Muuten ei tule aika riittämään, jos niitä rupeaa leikkaamaan kesken laminoinnin. Sitten paukkuu hartsit purkkiin. Tässä vaiheessa mä teen nyt tommosia sopivan mittaisia palasia vaan ja vähän mallailen niitä tuossa samalla kun tehdään. Ja katkokuitumaton kanssa koittaa aina ne palasten leikkauksen tehdä repimällä. Eli mitottaa ja sitten repii sen sivun, eikä tee leikkaamalla, koska leikkaamalla tästä tulee semmonen paksu nurkkaus tonne ja siitä voi koitua ongelmista jossain kohtaa. Aina kannattaa pyrkiä siihen, että katkokuidunnassa ne revityt reunat.
Ja tässä kohtaa, kun tulee sauma kohtaan, niin tämän seuraavan maton laittaa niin kuin vähintään 10 senttiä tuon toisen yli. Sillä tulee hyvä. Ja noin. Sitten on karkeen mitoitus ja leikkaus tehty niin, että on tarpeeksi rättejä. Nyt näitä ei tarvitse mitenkään merkitä tässä kohtaa, kun tässä on joku muutama hassu palanen, niin mä nostan ne tuohon sivuun vaan semmoitti, että mä tiedän, mihin ne laitetaan. Tosiaan matot nostetaan nyt pois ja ihan ensimmäisenä sinne pohjalle pistetään se hartsikerros. Vasta hartsin päälle itse mattoon ja sitten lähdetään kastamaan sitä mattoa, jos on vielä tarvis lisää. Ja mä revin tähän valmiiksi yhden tämmösen keskiukoisen suikaleen kanssa valmiiksi, että jos mä oon jonkun kohdan kanssa yhtäkkiä motissa, niin mulla on tässä valmiina, missä mä voin repästä palasen sitä kohtaa varten. Ei tarvii hartsisiin käsillä lähteä tosta rullastettiin sitä repinnä. Noin. Ja yhtäkään pientä palaa ei kannata heittää hukkaa. Pikku palasia varten aina tommonen laatikko, mihin ne laittaa. Niitä varmasti tarvii aina välillä. Sitten sekoitetaan hartsiin. Jop. Jalasikutumateriaali tuttuun tapaan löytyy Kevralta, eli kevytrakentajan verkkokaupalta. Heiltä löytyy kaikki tarvittavat materiaalit myös vähän kevyempään luitimuovirakentamiseen ja myös työkaluja. Ja on muuten ihan äärimmäisen hyvät näihin isot 20 kilon tynnyritkin. Näissä on tämmönen kaatokorkki. Kaikilla toimittajilla ei ole. Tästä on äärimmäisen helppo kaataa tonne. Jos joutuis koko kannen avaamaan ja kaatamaan, niin sitä menee aina litroittain ja kiloittain hukkaan, kun puolet on lattialla. Tämä korkki on todella hyvä. Lähes pakollinen. Ja semmonen muikkari, että toi nyt mulla on avattuna, mutta siellä kun pikku tippaa enää, niin ennen kuin tätä avaa uutta, niin kannattaa sekoittaa äärimmäisen hyvin. Koska sekoittamaanhan tätä ei sit taas pääse tästä pienestä reiästä. Nyt kun se on vielä kiinni, niin se on helppo ottaa käteen ja heilutella ja sekoittaa todella hyvin, ennen kuin sieltä lähtee kaatamaan purkkiin. 1,2 kiloa tuli tosta. Kato, ihan tasan 1,2 kiloa tuli tosta avatusta purkista. Sit sekoitellaan tää hyvin, otetaan loput siitä. Sit auki vaan. Silmät kiinni. Ei ruskun yhtään. No toi tietty kerkes sammumaan jo, mut onneksi on videomateriaali, mistä pystyis tarkastamaan. 1,2 kiloa se oli, mitä siinä oli. Mä teen nyt 4 kilon setin, mä luulen. Tai en luule, että se riittää, mut mulle ei oo, tähän ei mahdu kuin 5 kiloa. Se menee muuten liian piri pintaan. Jup! Voi. Ihan sama kuin hyvä kaatanokkaan, niin aina mä onnistus ottaamaan silti. Eli 2,3 kiloa tuli nyt ja siellä oli sit 1,2 kiloa enduresta, niin mun pitkällä matikan laskettuna se on sitten 3,5 kiloa. Sillä lähetään ja sitten tehdään lisää, kun varmasti tarvii. Noin, nyt mulla on rätit tuossa kaikki yhdessä kasassa ja ne on nyt siinä järjestyksessä, että ensimmäinen on peräpeili sitten tästä tsup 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 ja tsup tsup tsup. Ja ne on nyt pakattu siihen järjestykseen. Mä myös laitoin ne kasaan nyt niin päin, että tosta kun ottaa, niin samaan suuntaisesti kun pistää tonne, niin sit menee hyvin. Sit laitetaan vaan kuvetta ja hartsisekaa ja lähdetään touhuumaan. Ja ensin tietysti ilmanvaihto taas kuntoon. Ei tolla. Noin. Niin ja kovettajan määrästä sen verran, että polyesterihartsin kanssa semmonen turvallinen skaala, jonka välillä voi pelata, on 1-1,5%. Ja se on karkeasti niin, että jos tilassa on 20 astetta lämpöä, niin 1% on hyvä. Jos on 15% lämpöä, niin sitten se 1,5%. Niin sillä saa semmosen 30-40 minuuttia työskentelyaikaa. Ja täytyy ottaa huomioon, että siinä työskentelyaikaan sisältyy myös sen rätin ilmaus. Eikä ei pelkästään, että sä oot kastettu ne rätit tänne, vaan se täytyy myös saada ilmattua ennen kuin se hartsi lähtee geelintymään. Joo, ilmaaminen voi onnistua sen jälkeenkin, mutta ainakin se menee huomattavasti hankalemmaksi. Eli tosiaan kelkoutti hieman nopeammin kovettuksien pistää enemmän kovettajaa kiinni. Sen kanssa on kiire, mutta niin on tämänkin kanssa. Nyt kun pistetään vain yksi kerros, niin ei välttämättä ole niin kova kiire, mutta jos mietit, että siihen pistettäisiin vaikka 4 kerrosta, niin siis ei ihan oikeasti touhuta kovaa tahtia, ettei toi pauku purkkiin. Ja muistakaa ihan äärimmäisen hyvä sekoitus. Vähän liian hyvä aina.
No niin, siis se olisi valmis. Kyllä aikamoinen savotta oli. Siellä on niin valtavat määrät noita pokkauksia, että ne joutuu jokainen ikinen käymään yksi kerralla pensselin kanssa läpi. Ensin töpsyttelee sieltä niinku kuopan pohjalta sen ilman, sen jälkeen se tulee tuohon kummun päälle. Sitä täytyy töpsytellä vaan vähän niinku kahteen kertaan, että se tulee pois sieltä. Ja niin nyt oli muutama tässä. Vaikka pieni vene kyseessä onkin, niin kyllä tuossa ilmaamisessa vaan aikaa menee. Mut kaikki ilmat sain pois sieltä. Ja ihan hyvältä näyttää muutenkin. Ja hartsin määrä oli nyt niinku ihan täydellinen. No muutamia tommosia, niin kun sitä rupesi ilmaamaan, niin tuli tommosia kuvassa näyttäviä pahemmat, mitä ne on. Oikein lätäköitä. Mä niistä suurimmat otin tuolla moharulla sitten vielä pois. Elikkä sen kanssa sit vielä käy ihan vaan läpi, niin se imaa sen suurimmat pois. Ja niin, ja joutuisin tekemään tuossa laminointivaiheessa 3 kiloa siis lisää. Elikkä 6,5 kiloa yhteensä meni hartsia tähän. Ja jos sieltä nyt katsoo ihan täydellisen suuruuden ja ottais noin ylimääräiset lätäköt pois, niin varmaan semmonen 6,2 kiloa olisi ollut se ihan niinku, ihan täydellinen. Hyvä tuli, oon tyytyväinen. Joo, muutama huomio ja vinkki. Ensinnäkin tää kova rulla. Mulla on tämmönen. Tää on siis äärimmäisen hyvä silloin, kun tekee jotain oikeesti isoja kappaleja. Mut nyt kun meillä oli vain yksi rätti, niin tää on vähän liian raju siihen. Kun noin hampaat on noin paksut. Et on kanssa kun kova rulla ja se painaa niinku, se on koko ajan vähän niin, ihan kuin jotain kivi kovaa sen kanssa rullais. Koska tässä on yksi rätti vai siellä on tuo kova kelkoutti alla. Ja sen kanssa voi helposti jopa vahingoittaa tuota kelkouttia. Ja tämmöisessä tilanteessa tosiaan olisi ollut paras, jos olisi ollut joku erilainen kovarulla. Niitä on semmosia harjaspäitäkin vähän niinku, niin semmonen olisi varmaan ollut paras ja pehmeä. Ja just noilla kovilpinnoilla ei nyt haitanut, kun niihin ei semmosia hankalia ilmakuplia jääkään. Sitten tässä pienemmissä kohdissa, niin ton kanssa oli ihan turha edes yrittää, että piti vaan pensselin kanssa töpötellä kaikki. Ja se oli nyt vähän työlästä, mutta pensseli on aina tehokas, vaikka se työläs onkin, niin sen kanssa saa joka ikisen pienenkin ilmakuplan kyllä pois. Mitäs muuta? Niin, sit se kans, kun mä näit pistin tähän, niin se kannattaa aina, mäkin vähän tyhmästi pistin sen ensin tähän ja sit lähdin täältä vaan kastamaan sitä hartsin kanssa sitä mattoa. Sit jossain kohtaa, kun täälläkin on tää kuoppaa, niin sit kun se kastoi itse salta ja tuolta, niin sit se niinku kastus tuolta ja täältä, mutta tässä oli kuivaa. Niin sit se oli niinku hankala saada painettua venymään tonne kuoppaan. Eli kannattaa lähteä ihan suunnitelmallisesti täältä ylhäältä päin sitä kastamaan alaspäin ja painaa sitä sitä mukaan kiinni tuonne niin kuin loppuun asti. Ettei käy niin, että se on täältä märkä ja tuolta märkä ja sitten on täältä irti ja kuiva. Sitten se on paha saada venymään tuonne alas enää takaisin. Mut joo, ei kai siis sen enempää muuta. Nyt taas lämpäri sinne ja ilmastointikoneet säädät tänne huutamaan. Se saa paukkua siinä nyt niin kuin kovaksi asti. Eli huomenna se varmaan sen verran kovettunut, että sitten voi tehdä tuon pintahionnan siihen. Karvat pois ja ylimääräiset hartsikasat pois, mitä tuolla nyt on. Ja jos sinne nyt sitten on tullut jotain ilmakuplia, niin tässä kohtaa ne hiotaan sitten vielä auki ja seuraava kerros sitten peittää ne. Se saa edes siihen nyt kovettumaan ja seuraavalla kerralla vedetään siihen sitten lopulliset kuitukerrokset. Mä en ole vieläkään ihan päättänyt, että kuinka mä tähän haluan sitä tehdä, mutta mä luulen, että ainakin yksi nelipuokki, yksi rovinki ja sitten kolmas nelipuokki siihen laitetaan. Ehkä siinä on sitten niinku 4 kerrosta tässä itse kuoressa ja sitten kun sinne laminoidaan penkit ja nämä kiinni, niin niistä tulee sitten kriittisin kohti vielä lisää kuitua. Luulisi tämmöisessä pulkassa kestävää. Mut mä näin TikTokissa tommosen humoristinen video, niin jolla oli tämmönen ihan äärimmäisen pieni paatti. Ja se oli siihen pistänyt ohjauspulpetin ihan kuin 20-päisen koneen. Se istui se ohjauspulpetin takaa ja meni semmosen pienen pikalipparin kanssa täysillä tuolla plaanis. Vähän rupes houkuttelemaan, että pitäisikö tästä rakentaa sittenkin sellainen. Olisi oikeasti jotain kiinnostavaa. Jos semmonen tehdään, sit tarvitsis melkein yksi ylimääräinen kuitu laittaa ja tota peräpelitä ja kans vähän eri tavalla, että se kestää semmosen menon. Voisi olla ihan kiinnostavaa. Siinä on vaan se ongelma, että mä en tiedä, mahtaako tämä pysy pinnaan mun painolla muutenkaan. Saatikaan ohjauspulpetia 20-päisen koneen kanssa. Sitten tarvitsisi noin meidän tytöt päästä sen kanssa vaan menemään. Tai sitten mun täytyy laihduttaa 50 pinnaa. Työvälineiden pesusta vielä sen verran, että nyt kun noi ei ole vielä kovettunut, niin pistetään ne purkkiin ja kaadetaan asetonia päälle. Ne on huomattavasti helpompi pestä. Ja jos olisi oikein fiksu, niin ne pesisi nyt suoraan ja pistäisi vaan kuivumaan. Mä yleensä kun tietää, että tänne tulee huomenna taas touhumaan, niin ne saa olla tosa, niin ne voi tuosta asetonista ottaa sitten vielä suoraan ja lähtee niiden kanssa touhumaan. Jos tietää, että seuraava homma, kun näiden kanssa rupeaa tekemään viikon päästä, niin siinä kohtaa tuo asetoni on tuolta sitten jo haihtunut ja ne on jo ihan samassa kunnossa kuin nytkin, mutta vaan kovettuneena. Joo, tosi asetoni on kaikista paras aine näiden työkalujen pesuun. Mä en noita pensselejä ole tottunut pesemään, kun niitä saa sen verran halvaa, mutta jos nyt tietää, että ihan muutaman tunnin päästä tulee jotain tekemään, niin voi senkin tuossa asetonissa huutasta. Ja vähän sama homma näiden hartsia ja kelkot purkkien kanssa, eli näitä ei missään nimessä kannata heittää pois. Antaa ton kovettu rauhassa tuolla, niin sen jälkeen sen saa ihan nyppimällä täältä pois. Välillä olisi ihan hullun tuuri käynyt, sen saa nostettu yhtenä palasena tuolta. Ja siinä on ihan puhdas ämpäri, mitä voi käyttää uudelleen. Kato, nousee se sieltä. Ai että, tää on ihan
Ai. Ihan kuus. No niin ihan, mut melkein. Niin ja näistä semmonen homma, että nää kannattaa aina sit sen jälkeen viedä ulos kovettumaan. Tässäkin tonne on pohjalle jäänyt tommonen muutama sentin kerros. Ja sehän tarkoittaa, mitä paksumpi kerros tää tavaraa, niin sitä kuumemmaksi se menee. Elikkä se voi ihan oikeesti lämmetä tulikuumaksi, joskus jopa sulattaa ton ämpärin. Niin aina ulos vielä näette, ettei se vaan syty palaamaan tää sisätiloissa. Ja usein ulko on myös vähän viileempi, niin se saa tuulettua siellä paremmin. Mut joo, simmosta saatiin nyt tällä videolla aikaiseksi ja seuraavalla videolla lähdetään sitten jatkamaan tää laminointi, eikä lyödä siihen noin lopulliset kuitukerrokset päälle. Kiitos, että katsoit videon loppuun asti ja nähdään taas seuraavalla pätkällä. Morjes!